mitä se media kirjoittaa, tai sitten sä pelaat kuin hyvän peliin, tai teet hätrikin, niin sut ylistetään, että sä oot maailman parhaita pelaajia, sekä ei ole välttämättä se totuus. Ja myös itsellä sitten, muistan myös itse käytin henkistä valmentajaa 22-vuotiaasta asti, ja se kyllä auttoi itseä paljon, että osaas laittaa niitä asioita perspektiiviin, ja se just minkälainen sä oot jääkiekkoilija kaukalossa, että ihan sama kuin huonosti siellä ne kisat menee ja näin, niin elämä jatkuu, että se on vaan jääkiekko. No vaikka et itse seuraa mediaa, niin väkisinhän haastatteluissa, treenien jälkeen, pelien jälkeen, kyllähän sä tiedät, mistä se, niin kun, missä se narratiivi menee, minkälaisia juttuja sulta kysytään. Sitä kauttahan se tulee siinä mukaan, niin kuinka vaikea se on ikään kuin pystyä sulkemaan pois, ettei se mene sinne tunteen. 6-vuotiaana kokenut aika paljon enemmän kuin mitä moni häntä huomattavasti vanhempi pelaaja. Mä ajattelin, että kun saa pelata jääkiekkoa, niin sillä pääsee ihan mihin vaan, mutta se ei aina ihan niin mene kuitenkaan. Vuonna 2013 ikäluokkansa kirkkaimman tähden päähän aseteltiin kruunu. Tuolloin 15-vuotias nuorukainen ei arvannut, mitä tuleman pitää. Nuorempana niin oli talenttia ja kaikki meni niin kuin elokuvissa ja niin edelleen, että sieltä tuli kultaa ja mainetta ja korkea varaus ja kaikki oli siinä ja sitten siinä on nyt se oma tie mulla ollut, mitä on kuljettu. Siinä mukana parit loukkaantumiset. Pulju on puheenvuoronsa totisesti ansainnut. On ihme, että Puljujärvi edes pelaa näissä MM-kisoissa. Vajaa vuosi sitten tilanne oli tämä. Laiturin lonkat leikattiin ja matka kaukaloon tuntui kaukaiselta. Jopa mahdollisuus, ettei hän koskaan pelaisi, oli olemassa. Tuntui jo, että ikä on paljon, mutta pitää. Niin. Ei sitä vielä, että kyllä niin kuin nyt niin pyritään sitten tässä niin saamaan niin steppejä taas eteenpäin uralle ja niin kuin katsoa oikeasti, että mihin suuntaan. Se tuossa menee ja ei auta kuin luottaa ja niin mulla se sen työn teon kautta. Että. Vuoden 2016 nuorten MM-kisojen legendaarisen Pula-Aho-ketjun tähti oli matkalla kohti mainetta ja mammonaa. Vastoinkäymiset alkoivat kuitenkin Pohjois-Amerikassa. Ongelmat kielen kanssa vaikuttivat sopeutumiseen. Siitä tehtiin jopa naurun aihe. Silloin nuorena ei sitä Niin periaatteessa meikäläinen meni vaan, että oma itsensä vaikka ei kieltäkään osannut, eikä se silloin niin kuin silleen haitannutkaan, mutta sitten se pikkuhiljaa alkoi niin kuin tajua, että kyllä sitä kieltäkin olisi siinä hyvä osata ja kyllähän sekin on niin kuin nyt mukana tullut, että kyllä nykyään tämäkin oltaisi voitu englanniksi vetää, ei mitään hätää. Number 13, Jesse Puljujärvi. Ja nyt tarkkana. Jesse ei ota itse asiaa puheeksi, mutta minä otan. Minua askarruttaa, että tuntuivatko miljoonien ihmisten viihdykkeenä toimineet puljumeemit ja hupivideot joskus jopa kiusaamiselta. No ei, joo, en tiedä. En mä sitä ole ikinä silleen ottanut. Että ei. Kyllähän sitä jotakin läppiä on, mutta ihan itsekin nauran niille, että ei mitään hätää. Kaiken tämän jälkeen on hienoa nähdä Puljujärvi ruotosuorassa, hyvällä asenteella MM-kisoissa. Pelivuosia luonnonlapsella on jäljellä vielä paljon. Niin, no kyllähän mä pyrin nauttimaan, mutta kyllä se mulla aina se on, niin kuin itselle aina se vaatimustaso on tosi kova, että kyllä pitää siinäkin vielä oppia, että pystyisi nauttimaan niistä hetkistä. Että siinä on vielä kehitettävää, että se vaan oma itsellä kohdalla se on, haluaa niin paljon irti itseestä ja se tyytyväisyys ei tule helpolla. Muista vahingossa auton klinikka. Find redirects to find the second and third efforts, but when he has the opportunity to let the puck go and to create some space, he can do that as well. He's in the right spot at the right time. That is as much the thing of being a good goal scorer as being a good player in the National Hockey League. Another young player is Arttu Huru. This young man
just signed with the Dallas Stars. He's been absolutely dynamic in this tournament at 23 years old. So for Finland, it's the youngsters getting it done. Leading the way and right behind Kapanen, at least when it came to those day eight goal scorers, was the 18-year-old, the youngest player on Canada's roster, Connor Bedard. Incredible Connor Bedard. He has a tremendous season in Chicago. He's probably going to win Rookie of the Year of the National Hockey League. He steps into the World Championship at the men's level and scores two goals in his first two games. Absolutely dynamic player. Chances of gold medal are probably going to be on the back of an 18-year-old Connor Bedard, but he is that good. He's that dynamic. He's proven it at every level when he puts the Canadian jersey on, and I would expect him to step up and have a good one against Finland as well. Quite a rivalry between these two teams who have faced off in the gold medal game in three of the last four world championships. A little friendly wager, perhaps. We're going Canada for this one. I'm sure you guys are going for Finland. Let's get you back here. MTV Finland and our fans over there. No, hyviä sanot tulosti itse. Oliver Kapaselle hattu täyteen ja kiekkokin talteen. Hyvä tyyppi. Lepposa savolainen. Ei tee mitään numeroa itsestään. Ja toi, hyvä pelaaja. On kyllä sen todistanut. Sen Oliver Kapanen totta vie on todistanut nuoresta iästään huolimatta. 20-vuotias hyökkääjä on noussut Leijonien tehopelaajien joukkoon heti ensimmäisessä MM-turnauksessaan. Erityisen mieleenpainuvaksi MM-jäillä esiintymisen on tehnyt nuoruusajan idolin rinnalla pelaaminen. Totta kai Granlundia silloin, kun pääsi aika kerran hänen miestä MM-kisoihin, tuli seurattua pienenä poikana omalta kotisohvalta ja sitten katsoi sitä menoa ja toivoi, että joskus itsekin siellä pääsisi pelaamaan ja olemaan niin kuin hän. Ja nyt aika lailla edetään pikkupajan unelmaa, että täällä ollaan, ja on kyllä nauttinut joka hetkistä, mitä on sen kokettanut. Ainakin maaleista Kapanen onkin päässyt nauttimaan. Mutta millaisena pelaajana nuori ja lupaava Kapanen itsensä näkee? Kokonaisvaltainen pelaaja, että pelaa hyvin hyökkäyssuuntaan ja myös puolustussuuntaan, ei vuoda sielläkään. Ja sitten niin kuin tarvittaessa myös, kun paikat tulee, niin maaleja tehdään. Että se on niin se oma vahvuus ja kekko, ja ne on kyllä pystynyt omastumista hyvin tuomaan sitä esiin tässä Leijonien. Esiin Kapanen on tuonut ainakin jäätävän määrän maaleja, joilla hän on noussut taistelemaan jo MM-kisojen maalikuninkuudestakin. Niin, katsotaan mitä Oliver. Myöskin koko kisojen seuratuin pelaaja. Bedard tuli MM-kaukaloihin ryminällä. Heti kahteen ensimmäiseen peliin syntyi peräti 4 maalia ja nuori herra osui kertaalleen myös Itävaltaa vastaan. Onnistumiset nostattavat aina odotuksia ja niitä kanadalaisen ympärillä on pyörinyt jo pitkään ja paljon. Bedard itse ei kuitenkaan odotuksista ja paineista stressaa. You know, it's just gonna be fun. I don't really think about any external expectation or anything. You know, the crowd's gonna be good, so I'm excited for that and just to play the game. Tässä turnauksessa Bedardilla ja Kanadalla on tasan yksi tavoite. To win a gold medal. I mean, that's going to be our expectation every time we play for our country, and we know how hard that is, and how well we got to play for that. We're all passionate hockey players, passionate country, obviously, about the sport, and we want to win. We want to win every game. So we're going to do everything we can, on the ice, and of course in preparation off the ice to get that done. Connor Bedard, erittäin mielenkiintoinen.